No Englannissa Iso-Britanniassa ehkä yksi omituisimpia oli se, että multa kysyttiin, että onko teillä Suomessa golfpallot vaaleanpunaisia, kun teillä on aina lunta. Että tämän verran britit, ainakin sillä golfklubilla, tiesivät Suomesta. Kyllä se on osaaminen. Suomi tunnetaan ja pitää tuntea siitä, että me ollaan maailman osaavin kansa. Me tehdään maailman parasta tutkimusta ja kehitystä. Ja sitä mä haluan ja sitä mä haluan viedä eteenpäin.